Mun nimi on Simon ja opetan täällä Varalan urheiluopistolla liikunnanohjauksen perustutkintoa ja sitten sen lisäksi on myös mukana näissä meidän personal trainer koulutuksissa ja sen lisäksi myös noissa ryhmäliikuntakoulutuksissa. Terve, mä olen Janne Virtanen ja toimin Laajasalon opiston elokuvalinjan vastaavana opettajana. Mä oon Annu, Anna-Leena Klementti-Falenius, ja jos mä vastaan tähän kuka olet kysymykseen erityisesti mun työn kautta, niin mä oon töissä STEP-koulutuksessa. Hei, mun nimi on Anita Hedman. Mä olen kouluttaja, psykoterapeutti ja kouluttajatyönohjaaja. Koulutan Tampereen kesäyliopistossa muun muassa coacheja, psyykkisiä valmentajia ja erilaisia terapeuttisia menetelmäkoulutuksia. Olen Sami Rinne. Opetan keramiikkaa Kalliolan kansalaisopistossa ja Etelä-Helsingin kansalaisopistossa. Työstäni tekee merkityksellistä varmaan se, että pääsee työskentelemään semmoisten ihmisten kanssa, jotka on motivoituneita alaan tai liikunta-alaan ja tykkää jo lähtökohtaisesti työskennellä siinä. Ja pääsee sitten keskustelemaan niiden kanssa ja vähän tuomaan erilaisia näkemyksiä asiaan ja ehkä vähän myös siinä tuomaan semmoista fokusta siihen, että mitä kannattaa oikeasti tämmöisessä liikunnassa ottaa huomioon, millä asioilla on oikeasti väliä ja miten asioita tehdä ehkä tällä lainausmerkeissä oikein. Mikä tekee mun työstä merkityksellistä? Voisi sanoa, että se, että saa olla ihmisten kanssa tekemisissä ja nähdä, että he oikeasti oppivat käytännön asioita. Niitä asioita, mitä tarvitaan joko työelämässä tai jotka sitten mahdollisesti auttavat pääsemään alan jatko-opintoihin. Laajasalon opistovuosi on myös siinä mielessä hyvä, että se antaa mahdollisuuden miettiä sitä, että mitä oikeasti tulevaisuudelta haluaa, samalla sitten kun oppii uusia asioita. Siksi tämä on tärkeää. Parasta tässä työssä ja oikeastaan merkityksellisintäkin on se, miten näihin ryhmiin muodostuu vahva yhteisöllinen ja psykologinen turvallisuus, joka mahdollistaa semmoisen kollektiivisen oppimisprosessin ja myöskin semmoisen oman kasvuprosessin, mikä on tosi tärkeää coachina ja myös terapeuttina ja työnohjaajana toimimiselle. Mun työssä on merkityksellistä se, että mä voin olla vaikuttamassa siihen, miten ihmiset katsoo tätä maailmaa. Esimerkiksi me voidaan tunnistaa suomalaisen yhteiskunnan normeja, sitä, mikä tässä yhteiskunnassa kutsuu mukaansa, miten otetaan kaikki mukaan ja mikä sitten taas on semmoista ulossulkevaa ja semmoista, millä jätetään jotkut yhteiskunnan toiminnoista pois. Esimerkiksi kun mä oon ollut pitämässä moninaisuus-oivallus-dialogi-koulutuksia, niin ihmiset antaa palautetta, että he oppii niissä ihmisenä olemisen taitoa sekä he saa mahdollisesti rohkeutta puuttua siihen syrjintään ja rasismiin, jota he kokee tai jota he näkee ja havaitsee entistä enemmän ja paremmin koulutusten ja osaamisen kasvamisen jälkeen. Keramiikkaopettajan työstä tekee merkityksellisen keramiikan perinteiden, tietojen ja tekniikoiden siirtäminen oppilaille. Käsillä tekeminen tuo iloa ja hauskuutta hyvinvointiin ja auttaa jaksamaan arjessa. Parasta työssä on varmaan se, että pääsee työskentelemään hyvin erilaisten ihmisten kanssa, jotka tulee hyvin erilaisista lähtökohdista. Joillain saattaa ottaa ensimmäinen kosketus liikunta-alaan ja on vaan innostunut aiheesta ja joillain saattaa olla jo pitkä koulutus ja harrastuneisuus siihen alaan ja sitten taas kerran päästään hyviin keskusteluihin ja päästään tuomaan niitä erilaisia tulokulmia jokaiseen aiheeseen. Parasta tässä työssä on oikeastaan se, että saa olla yhdessä ihmisten kanssa. Meillä on mahtava porukka täällä sekä henkilökunnan puolella että tietysti vuosit vaihtuvat opiskelijat. Ja se, mikä oikeastaan parasta on se, kun näkee, että joku onnistuu siinä, mitä on yrittänyt saada aikaiseksi niillä keinoilla ja taidoilla, mitä oppinut sitten kouluvuoden aikana. Se on kaikkein parasta. Mun työssä on moni asia tosi hyvää ja voisi sanoa melkein, että moni asia on parasta. Yksi niistä on, että kun mä innostun ihmisistä, niin mä saan mahdollisuuden osallistua monenlaisten yhteisöjen oppimisprosesseihin.
Ja sitä kautta mä voin olla itsekin oppimassa ja kehittymässä koko ajan lisää. Ja sitten se, että kun mä oon saanut itse elämässäni monenlaisia mahdollisuuksia ja etuoikeuksia, niin mä oon tässä työssä löytänyt myös väylän siihen, että mä saan käyttää näitä mahdollisuuksia mahdollisesti myös Suomessa olevien näkyvien ja näkymättömien vähemmistöjen asioiden edistämiseksi. Mikä tässä työssä on parasta, niin se kun oppilaat tulee takaisin tänne keramiikkaluokkaan ja tapaavat toisiaan ja sitten me aloitetaan yhdessä miettimään uusia tekniikoita ja kokeillaan treijaamista, kipsivalumuottien tekemistä ja sitten yhdessä kokeillaan niitä ja sitten ruvetaan itsenäisesti tekemään ja saadaan niitä onnistumisen iloja ja rentoudutaan ja tullaan aina uudestaan ja uudestaan sitten keramiikkaa oppimaan vuodesta toiseen. Ja tavataan kenties niitä samoja jo tutuksi tulleita ihmisiä ja ystäviä.